näyttelee aina yhtä ihanainen Hertta. Hertta on varmasti ollut edellisessä elämässä töissä ammattiliitossa. Hertta nimittäin on aika tarkka tuosta palkkapuolesta. Aika tyypillinen semmoinen, kun Hertta alkaa olla silleen, että en mä nyt enää viittisi, niin se hyppyyn taakse istumaan, että josko vaikka oot nyt ihan varma, että sulla palkka mulle. En tuu muuten. Näyttää. Tässä nähdään tosiaan koirat liikkuvat erityyppisesti, vauhdit on erilaisia, mutta kaikilla on yhtä kivaa. Hertta vanhuttaa. Ja sit toi tyyppikin siellä räpsii. Kuten sanottu, se on ihan varmasti ollut joku palkkaneuvottelija edessä elämässä. Mulla on tosi hieno kyky tuolla. Ei katso omaa kuvaa. Noin. Järjestyksellä odotan vielä loppuun päästiin. Aplodit Hertalle. Ja noin Hertta tulee loppu maalilinjalle ja pääsee